hyvää iltapäivää myöskin puolestani. Ja olen tosiaan Virroilta, Peräisen kosteikon yksi maanomistaja. Siinä on myöskin toinen maanomistaja. Minun alueellani on 2/3 ja 1/3 on sitten naapurin omistuksessa. Eli kuvassa näkyvä oikealla puolella oleva peltoalue, noin hehtaari, niin se on naapurin, ja sitten tuo vasemmalla puolella oleva isompi alue on sitten minun alueella. Eli Peräisen kosteikon tilusvaihdosta olisi kyse, mutta hieman taustoja ensin. Eli tämä lähti siitä, 2009 perustettiin ensimmäinen kosteikko Metsäkeskuksen Kemeran rahoituksella, Pyyvuodon kosteikko, ja siitä saatujen hyvien kokemuksien vuoksi niin nälkä kasvoi, ja omarahoitteisesti sitten perustettiin Lammaslammikon kosteikko, jota myöskin tarjottiin Riistakeskukselle, kun haettiin näitä mallikosteikkohankkeita ympäri Suomen. Mutta se oli sitten hieman liian pieni Riistakeskuksen hankkeisiin ja ajatuksiin, niin heidän kassinsa siirtyi sitten tuonne latvapuolelle, eli vesi tuonne yläpäähän, jonne sitten löytyy tämmöinen alue, mitä voitiin ajatella isomman kosteikon perustamiseksi. Siinä oli semmoinen mutta siinä, että kun tätä hanketta ruvettiin viemään ja siinä mitoitettiin ja vaajittiin aluetta, niin tultiin siihen tulokseen, että maksimiparoituskorkeudella sen veden vaikutus saattaa aiheuttaa haittaa naapuri metsäkiinteistön omistajalle, joka näkyy tuossa kuvan ylälaidassa. Ja sitten lähdettiin sitä miettimään, että tähänkö tämä nyt sitten kaatuu tämä hanke, mutta kiitos Riistakeskuksen Niemelän Timon, terveisiä vaan. Hän sitten kertoi, että olisi olemassa tämmöinen tilusvaihtomahdollisuus. Eli välttämättä ei tarvitse käydä kauppaa, vaan samanarvoiset alueet vaihtavat keskenään sitten, ja se ei ole mikään kauppa. Eli tilusvaihdossa vaaditaan eri kiinteistön kuuluvia alueita keskenään, ja ne pitää olla suurin piirtein samanarvoisia. Pienet eroavaisuudet voidaan sitten hoitaa rahalla. Kiinteistöjen tarkoituksenmukainen käyttö paranee. Se on tosiaan täysin vapaaehtoinen ja se on omistajien yhteinen sopimus. Sitä haetaan kirjallisesti maanmittauslaitokselta. Tilusvaihtotoimituksen tekee maanmittauslaitoksen toimitusinsinööri. Siinä sopimuksen teossa saa apua maanmittauslaitokselta. Kiinnitykset eivät ole este, koska siinä ei muutu sitten nämä arvot, koska ne ei siirry kiinteistössä toiseen. Ja ne pitää olla kiinteistörekisteriin merkittyjä kohteita, mitkä vaihtavat paikkaa. Siinä näkyy tuo punaisella alueella merkattu alueet, mitkä vaihtovat tilusvaihdossa omistajaa. Minun oli alun perin tuo oikeanpuoleinen alue ja sitten tämän naapuri metsäkiinteistön omistajan alue. Ja siinä nämä viralliset kuivatusvarat, jos niitä nyt voidaan puhua virallisiksi, niin suositukset nyt ainakin niin on 50-70 senttiä, kun puhutaan metsämaasta. Pellolla se ilmeisesti on 1,40 m. Niin nyt kun punteroitiin ja mitottiin, niin se jäi noinkin 45 senttimetriä. Eli siinä mahdollisesti tulisi tämä metsäkiinteistön omistajan puusto kärsimään. Ja hänellä ei ollut tätä kosteikkohanketta mitään vastaan, mutta hän sanoi, että hänen ykkösjuttunsa kuitenkin on tämä metsänkasvatus. Ja hän ei halua, että hänen metsänkasvunsa kärsii. Ja se oli ihan ymmärrettävää. Mutta näin kun tämä tilusvaihto nousi esiin, niin hän näytti omalta puoleltaan vihreää valoa ja minulle se sopi oikein hyvin ja oli tahtotila sen verran voimakas, että tämä kosteikko rakennetaan läpi harmaan kiveen. Niin nyt sitten tehtiin tämmöinen tilusvaihto ja toimitusinsinööri katsoi nämä paikat tuolla maastossa ja totesi ne suurin piirtein samanarvoisiksi ja sitten tehtiin tämä tilusvaihto. Siinä ei sitten ollut mitään epäselvästi, kun tämä kosteikko 2012 sitten rakennettiin ja padottiin ja vesi nousi kosteikolle ja
kaikki oli hienosti, niin kyllä siellä rupesi sitten pohjoispäässä sitten puut kuoleen. Eli se on tuo Latvavisionin pohjoispuolella. Ja siellä näkyy vasemman puolessa kuvassa tuo keltainen alue, mikä oli sen metsäkiinteistön omistajan alue, että silloin ennen kuin tämä vaihto tehtiin, niin siellä tuo isompi keltainen pyörällä, niin siellä on aika lailla toi alue on semmoinen nyt sitten, joka on aika lailla pystyyn kuollutta, mutta monimuotoisuus on lisääntynyt, voin kertoa sen, että sama näkyy ilmakuvana tuossa sitten tämä vastaava alue. Siinä näkyy ilmakuva, tämä on nyt vähän matalemmalla otettu ilmakuva, olisi myöskin ollut yksi semmoinen, mikä oli vielä korkeammalta, missä näkyy myöskin Havangan järvi, joka on 2 kilometrin päästä tästä eteläänpäin, eli nämä on niitä latvavesiä ja Pyyvuonon kosteikkokin, mikä on tuossa keskellä näkyvä, niin se rakennettiin silloin aikanaan Huomisen Havanka-hanke oli silloin vireillä, eli sitä Havankajärven rehevöityvyystä pyrittiin estämään ja silloin tosiaan Metsäkeskun Kemeren rahoituksella sitten tämä rakennettiin. Ja siellä sitten kauempana näkyy vielä pienempi kosteikko, lammaslammikon kosteikko. Tämä alue on kokonaisuudessaan noin 5 hehtaaria. Me on tehty omatoimisesti siihen alueen ympäri noin 2 kilometrin luontopolku. Ja se on sitten ollut kaikkien käytössä. Kustannuksista sen verran, että se on kiinteähintainen toimitus. Siihen perustuun tulee kiinteistötoimitusmaksu. Ja vaihdettavien alueiden pinta-alojen perusteella on se taulukko. Eli jos esimerkiksi on 1,5 hehtaaria, toisella 1,7 hehtaaria ja yhteenlaskettu ala on 3,2 hehtaaria, niin se taulukon mukaan, sitten maanmittauslaitoksen taulukon mukaan, niin sen hinnaksi tulee 1240 euroa. Rajamerkkikustannukset sisältyy, ja apuhenkilönä, jos sinä toimii ja haluaa olla talkoissa mukana, niin se ei sitten laske hintaa yhteen. Rajakäynnistä on sitten erikseen ohjeistus maanmittauslaitoksen sivuilla. Sitten siellä on runsasta pesintää ollut ihan jo useampana kesänä. Nyt viime kesänä oli ensimmäinen laulujoutsen pesintä, onnistunut harjoituspesintiä tähän asti. Siellä oli 6 kappaletta, joista 5 selviytyi lentokykyiseksi. Plus tietysti nämä avainlajit, kaikki sinisorsa, haapana, tavi ja telkkä, hyvin runsaita, useiden kymmenien pareja. Ja sitten muutamia semmoisia, mitä oli, mutta eivät jääneet pesimään, niin kuin jouhisorsa, mutta yllätys, ensimmäinen onnistunut pesintä, mustakurkkuikku, joka oli ihan niin kuin tuplajättipotti sitten, ja 2 munaa tuli ja 2 poikasta, ja selviytyvät lentokykyisiksi, että se oli semmoinen tosi hieno palkinto tästä työstä, ja mitä vielä sitten tuleman pitää. Siinä on nyt Kalasääsken pesäpuuhanke on menossa, ja se on yksi semmoinen, mikä sitten tälle alueelle on tulossa. Mutta tosiaan alueella on tosiaan se 2 kilometrin luontopolku, jossa on tulistelupaikat. Ja sitten siellä on mahdollisuus yksi paikka, missä voi nukkua. Ja tosiaan sitten se alue kehittyy sitä mukaan, mitä pystyy, mitä voimavarat riittää. Itse en ole tuolla, vaikka olen sieltä kotoisin, vaikutan nykyään Tampereella. Olen ollut Tampereen neuvottelukuntayhtymän kiinteistöpalveluilla ollut kohta 30 vuotta, mutta se maatila on jäänyt sinne sitten ja viljelys ei kannattanut. Ja tämä oli semmoinen Hallan arka paikka, missä sitten tosiaan viljelys ei kannattanut eikä oikein metsäkään oikein kasvanut. Niin tämähän oli sitten ihan oivallinen paikka, että valuma-alue noin 60 hehtaaria. Siinäpä se sitten oli. Kiitos.